Hei kaikille, minun nimi on Kimmo Laitinen ja olen työurahankkeen vastaavana Povallius-säätiöllä Pieksämäellä. Työurahankkeen päätekemisenä on kehittää haastavassa työmarkkina-asemassa olevien työntekijöiden työllistymistä työelämään. Hankkeessa on 2 painopistealuetta. Ykkönen on työnetsintä yrityksistä Pieksämäellä, eli tehdään työnetsintää, mennään paikalle, kerrotaan hankkeesta ja mahdollisuuksista työllistää. 2. on työvalmennus, eli kehitetään työntekijöiden työelämävalmiuksia, mikäli niissä on parannettavaa. Hanke on käynnistynyt vastikään ja hankkeen alkukonseptoinnin jälkeen ensimmäinen työvaihe on työn etsintä. Eli otamme puhelimen käteen ja lähestymme Pieksämäen alueen yrityksiä ja pyrimme saamaan käyntejä, jolloin voimme yhdessä miettiä käynnillä sitä, että miten löytää työllistämisratkaisuja, työpaikkoja Pieksämäelle. Videon loppuosaan tulee yhteystiedot, miten meihin voi ottaa yhteyttä, työnantajat ja työntekijät. Työnantajille alkuterveiset, että nähdään sitä yrityskäynneillä ja yritetään saada työpaikkoja auki. Morjesta vaan!